Terve. Se oli perjantai-päivä. Perjantai-päivä ja tämmönen pieni avohakkuukuvio tässä viikon lopuksi. Työkaverilla alkoi ansain kesäloma tänään. Joo. Osti sit pari kylmää karhuu kesävieto tai kesäloma kunnia. Ja kuukauden tästä nyt joutuu yksi hakkailemaan. Yksi hakkailee, tuossa tuli ilmeisesti nyt muutama kuvio, ei ole vieläkään päästy sinne kotikulmille, mistä oli puhetta viime ja edellisvideo. Eikä todennäköisesti ihan hetkeen päästäkään. Siellä oli muutama 10 hehtaaria kaikkea ihanut. Mutta pääasiat töitä. Hellettä on ollut ihan hyvin. Toissapäivän tuli vettä sillä lailla. Sanotaan, että ei montaa kertaa 5 vuoden aikana tarvii pitää noit pyyhkiä tuossa ihan jatkuvaa syötöllä pyyhkimässä, mutta kyllä toissapäivän joutui muutama 10 minuuttia pitämään. Vaikka se tulee ihan automaattisesti se, että painat pyyhkiä nappulaa, kun vähänkin tulee pisaraa tuohon. Se ei enää riittänyt, sitä tuli niin paljon. Ja seuraava, mä en ole ihan varma, että oliko työkaveri, oliko se nyt 3 viikkoa vai 4 viikkoa, kun se nyt kestää kesäloman. Tuossa ajomiehellä, niin nyt ensi viikolla ne ajaa 2 vuoroa sit mun peräsiä. Tuossa nyt on onneksi semmonen kiva 600 motin harvennuksen etumatka. Ja tähän aukkoon nyt tulee muutama sataneet liki tonni siinä nyt pojilla ajamista, ettei nyt ihan heti karkuu kiinni. Ja täältä aukolta tulee nyt vähän ajomatkaakin. Siinä mielessä ihan hyvä pojat kyllä varmaan sopii, että ajetaan sen äkkiä kiinni, joni pääsee mukaan motol hakkaamaan. Elää poika unta näe siitä asiasta. Ette varmaan saa kiinni. Sitten ruvetaan painelemaan sahanappulaa vähän nopeammin. Eipä. Joo, tosiaan tuli 3000 tilaajaa täyteen YouTubesia. Se on itsellä aika iso määrä. Kuitenkin nää nyt on vaan metsäkonevideoita tänne tehdään. Aika paljon ihmiset itse kattelee. Ja nyt tosiaan tuli 1 000 000 näyttökertaa. Näyttökertaa täyteen, mikä on vielä tämmöisen videon, mikä on vielä ihan hullumpi määrä, kun tää nyt kuitenkin on niin joutavia juttuja höpötä, ja sit joku vielä kattelee, mutta se on hyvä, ettei toi vihreä aate oo kaikkea juttuja saanut vielä omittua, että joku näitäkin se kattelee.
joten iso kiitos siitä. Tehdään tästä videosta, tossa just tuli viesti ton YouTubeen, että tunnin video. Tehdään tästä pitempi, katsotaan mitä kaiken jutun aiheet tästä nyt keksii jutella, mutta eiköhän tästä kaikkea keksi. Se oli 6 hehtaaria harvennus. Aukot oli raivattu, mutta harvennukset ei ollut. Olis ne ollut edes toisinpäin. Toisinpäin, että tuossa harvennuksella oli semmonen no tuommoista koivusaittaa, mitä täälläkin näkyy, niin 5-6 metri. 5-6 metri pituista ja sitä oli sitten aivan vieressä. Sitä oli hieno. Tosi hieno harvennella eilen ja toissa päivänä. No onneksi päivät on näin pitkiä, ettei pimeät aikaa, ei montaa tuntia. Montaa tuntia ei päivä soettu, ei se nyt. Se ei siihen, vaikka se olisi tehnyt vallan pimeällä. Siellä on vähän toi tuki apteeraaminen, se on vähän haastavaa niin isoloissa, kun ei et sä näe yhtään millainen laatu se on. Sitä saittaa niin jumalattomasti. Kyynekin nyt siitä tehtyä saatiin. Se olisi ollut vaan aika törkeä hieno harvennus, jos se olisi ollut raivattu, mutta ei se nyt. Ei aina voi voittaa. Tuossa käytiin työkaverin muutto, tai tyttären muutto tekee sen. Mentiin asuntoauton kanssa Kankaanpäästä Vaasaan. Voin sanoa, että oli meinaa vähän lämmin. Luu oli ulkon koko matka, ikkunat oli auki koko matka, siinä ei ollut ilmastoa lainkaan. Olisiko se muutama kerran käynyt 27. lämpö. Muuten olisi päällä 30. Vaikka oli niinkin kuuma, niin ihan hyvin. Sanotaan, että se oli tiistain päivä, kun käytiin tekeessä, niin ei se nyt tuo. Se oli ihan aamusti. Mihin aikoin mä mahdollisin? 7 aikoin, kun mä mahdollisesti olla. Työkaverit tyköni ja olisiko ollut 8 aikoja, kun mä olin kotona illalla. Se oli ihan kiva reisu, vaikka kuuma olikin. Mä oon yhden kerran eläessäni käynyt Vaasassa. Siellä ei nyt, no tää oli nyt toinen kerta. Mentiin. Mä olin ostanut just silloin uuden, olisiko mulla ollut S40 Volvo, minkä mä ostin silloin. Ja kysyin kavereita, että lähdetään vaijelemaan johonkin päin maailmaan. Lähdettiin, eka käytiin Hämeenlinnassa, se oli ihan kuollut paikka, siellä ei ollut. Tai no, olis varmaan ollut, mutta ei se kuitenkaan innostanut siinä vaiheessa. Ajattelin, että mihin sit lähdetään, ja ajattelin, että vitsi, lähdetään Vaasaan. Ja siellä oli sitten yhden kaveri, joku tuttu, siellä asui siellä Vaasassa. Käytiin sen kämpillä, siinä ottaisi muutama loiventava ja siitä paikalliseen
biletysmestaa. Ja joka ainoa, ketä tuli vastaan, niin puhui ruotsia. Itsehän en sitä sanaakaan puhun, niin kyllä siinä vaiheessa yhden paukkojen jälkeen totesin, että eiköhän tää pitäjä ollut tässä. En oo sen jälkeen käynyt. Tiedätte sellaista henkilöä menneisyydestä kuin Maria Åker, niin senkin mahtanut olla Vaasasta tai jostain täältä Pohjanmaalta, mistä päin se mahtuu olla. Unissa saarnaa ja aika mielenkiintoinen persoona siihen aikaan. Tai vielä tänä päivänäkin olisi vielä mielenkiintoisen. Joo, se oli semmoinen Vaasa-kokemus. Tällä hetkellä taitaa aika paljon työporukkaa tai työkavereita lomalla. Varmaan juhannuksella on aika monen kesäloma. Ja mä itse, kyllä mä jossain vaiheessa nyt jonkinnäköisen loman nyt todennäköisesti jonkun pitemmän viikonloppu tai jonkun muksujen kanssa nyt jossain tietysti täytyy käydä, että vaimoke nyt niiden kanssa on koton tällä hetkellä, että silloin kyllä kesäloma on sen verran meneviä tapauksia, että sen on vähän paha 300 lähtee niiden kanssa mihinkään. Saisi laittaa muuten koiravaljaa tunkkuu molemmille päälle. Ennen karkaa jokaisen alta. Powerparkki ilmeisesti olisi yksi semmoinen, mikä olisi suunnitteille. Mihin vois mennä? Ekaksi mietittiin Särkänniemeen, mutta sitten nuorempi muksu on sen verran nuori vielä, että johonkin satana possujunaa pääset, niin se on sit hippipurraa, maksat itses kipeeksi ja istut siellä, haukottelet possujunassa. Koska mahtaa loppua. Maltalla joskus käynyt, olisiko se nyt sitten joku urveli tai joku mikä se on Suomessa nimeltä. Maltalla kävi sellaisessa ja jos se Suomessa pyörii sen pari 3 minuuttia aina kerralla, se sitten vaihdetaan ihmisiin. Siellä se oli varmaan se 10 minuuttia. Kyllä siinä tuo tietysti pyörimisen takia siinä nyt mennään tietysti. Sanotaan, että kyllä se 10 minuuttia alkoi olla jo semmoinen, että hoijaa. Ei nyt sentään laatta meinaa kun lentää, mutta ei nyt paljon muutakaan. Rajas kaikilla. Mehän puuli kaatui kyllä ihan päin. Semmonen, jos on jotain ideoita, jos olette muksujen ne kanssa tai jotain hyviä vinkkejä, mihin kannattaa 8-vuotiaan ja 4-vuotiaan kanssa mennä.
sitten kun on nämä helteet, niin ainakin tämä motokans ei ole nyt, ei ole pienintäkään ongelmaa ollut ilmastoinnin kanssa. Täällä on, mulla on nytkin ilmastointi säädetty 20, että vielä olisi muutama aste, että saisi kylmemmälle, jos haluaisi, mutta tää pysyy kyllä ihan hyvin kylmän tässäkin, vaikka ihan aukon koko ajan porottaa tuo aurinko tuolta suoraan oikeastaan etu yläkulmasta. Ajokoneissa on sitten taas tällä hetkellä, ainakin tuossa vanhasta. Se on vähän kyllä jonniin verran kuuma. Ja ilmeisesti konsessakin oli, ainakin jossain merkissä oli vähän sitä ongelmaa, että ei tahdo kaiutta pysyä kylmänä, että sitä ei sitten tiedä, onko vaan joku rikki vai onko se joku tyyppi vika. Näissä koneissa ainakin mitä vanhempi kone ja vaikka millain puolella, että se on vaan sieltä se lehmähönkäys tulee, that's it. Tässäkin aika kovaa tuo vettä, tuo koko ajan huutaa. Lämmöt ei kyllä nousi 84 yli. On ne vähän muuttunut ne koneet silloin kun näitä aloittelin, niin vaikka silloinkin oli ihan hyvät uudet koneet. Jos ei ollut ajomatkaa lainkaan, C-malli 11-kympillä tai niin C-malli 11-kympillä, niin 10 minuuttia joutui taukoon pitää vähän väliin, että hydraaliöljylämmöt nousi niin paljon, ei pysynyt enää viileä. Ei pysynyt juu enää viileen, että se... Sitten se veti se kennokin oikein kuumilla. Se veti kyllä jäähänkin, että se oli... Sitten kun laittoi välillä plussa puolta ja puhaltaa lämmin, sit se suli taas, sit se taas vähän aikaa toimii. On se nyt saakeli tuo niin... vänkyrää tuo puu. Lähtee pyöriin toiseen suuntaan tuo... tuulettaa ja se puhaltaa kaikki kevyimmät roinat sitten tuosta pois. Uusilla koneilla aika pitkät toimitusajat. Oliko se vuosi? Vuoden paikkeen niin kuin alkaa olemaan toimitusajat. No aika lailla. Siinä saa tarkkaa miettiä. Lautakoon ropellita. Ei tostakaan mitään. Siinä saa aika tarkkaa miettiä, kun tuo konekauppoja rupeat miettimään. Joo, että tuossa on nyt 6000 tuntia, jos siinä kestää vuosi. Aika varsinkin isommissa firmoissa. Tämä maailmatilanne on vähän, että tässä vuodessakin voi tapahtua niin jumalattomasti. Niin oli nämä koronat ja lakot ja yksi vuosi oli huono talvi. Millain semmosiinkin sitten, jos vuoden toimitusajat, niin se on ihan täysin riskipeli. Sitten just nämä tämänhetkiset polttoaineen hinnat ja kaikki, niin kyllä tuossa muutama semmonen tuttu yrittäjä tai noin tuttu ja tuttu semmoisen, kenet tiedän, jos olisi tästä korona tästä Ukraina jutustakin tiennyt, että polttoaineen hinnat enää räjähtää ihan täysin lapasesti,
ei olisi enää konetta, uutta konetta homman. Mistä niistä nyt tiedät? Tää on kans mielenkiintoinen tää leimi. Täällä on vanhoja ojia. Siis tosi vanhoja ojia, en tiedä koskaan kaivettu. Mutta tota, niin menee aivan ristiin rastiin täällä. Ja ne menee 3-4 metrin päästä toisista. Ja siinä kun sit koetat soholla tee sun taas, ettei tarvii siihen ojaa yli mennä. Aika pelipitoa. Aika tavalla, niin ei paljon vesisade vaikuttanut, kyllä vaan niin salama oli sytyttänyt palon. Kuivaa on. Aika polemiikki tuossa muutama vuosi takaisin. Silloin kun siellä Raumalla syttyi se isompi palo, niin tota, et saako näitä teloja tämmöisellä ilmoilla käyttää. Ja kyllä se aika on vähän semmoista, ainakin tää häristö on semmonen, että jos tästä otat vielä etutella pois, niin tää keikkuu kyllä kuin ankkalammesta tämä häristö. Häristi, mutta ei se ainakaan, ei sillä ainakaan miellyttävä kuitaa siinä vaiheessa enää tehdä. Ja johonkin kivikoihin menee, niin no, tietysti semmosen helteen kannat mihinkään kivikoihin mennä. Ei oo ainakaan vielä minkään näköistä lainsäädäntöä tullut, etteikö teloja saa käyttää. Siitä oltu nyt tuomittu siitä. Aika helvetilliset sakot siitä. Mikä siellä Pohjanmaalla tai siellä. Se oli jostain tupakatupista ilmeisesti syttynyt. En tiedä millaisilla todistettu. Muistaakseni sillä lailla tuo Ilta-Sanomis oli, että tupakatupista syttynyt se palo. Ja siellähän meni ihan juomitus. Mahtanut on seurakunnan mettiä, mitä siinä eniten polkuu. Silloin kun Ruotsissa oltiin tota, töissä, niin jos siellä viikonloppu johonkin Kunningolle vähän meinas lähtee, niin sieltä tarvittiin koneille sellaiset paikat, että jos syttyy mettäpalo, niin ei koneet ainakaan palaa. Siellä alkoi hätäisimmät mettoomista polttelee niitä mettiä, kun siellä oli tuo metsäpalovakuutus. Siellä ei ollut mitään tuulituhovakuutus muistaakseni. Ja siellä rupesi metsäomistaa tuikkailemaan mettiin palamaan. Sieltä aika lailla tarkkaan katsoa, että tehnyt isompaa kuusipuskaa, jät sitä koneita, koitti nyt vähän jonkun hiekkaharjun siitä löytyä.
No, eipä mennyt. Kyllä mennyt aika paljon sieltä viikonloppuun töissä oltiin. Menemään, niin ei nyt enää ehkä kuksuja ja ei ehkä enää kyllä, tai no kai sitä nyt vielä pois kokeilla. Se oli ihan kiva. Maisema vaihtuu tähänkin työmaalle, kun 300 paukauttaisi pelipaikalla, niin tuossa Kulvilasta ei kauhean montaa minuuttia tarttis hujauttaa, että olisi tässä. Eilen kun tuli kotiin päin, niin Norman kun sellistä vähän porin päin. Oli just samoihin aikoihin niin poliisit siinä mäenharjan päälle. Siinä oli vetänyt hirvikolari joku pakettiauto. Hirvi makas kyllä ihan, en tiedä oliko poliisi tehty no lopettaa. Ihan keskellä tietä. Auto tuulilasi oli ihan tuhannen paskana. Meinasin, että olisiko tarvinnut pysähtyä, mutta siinä kuitenkin sit tuli jo poliisiin ja näytti ambulanssiin tulevan. Ja sieltä eiköhän nuo viranomaiset sellaiset asiat sitten puhuin. Ja sekin tuli kyllä mieleen, kun se sitten pötkötteli keskellä pian natsa. Hirveä, että jos olisi kysynyt polviinsa, että tarviiko se sen verran apua. Kiia se kanssa. Matkaa. Hirveä köyde kiia. Kinaa se nyt vähän sitten johonkin reunan. Olis mennyt taas yli töistä kotiin tuli. Työkaveri asuu aika lailla tuossa, missä ollaan töissä, niin matkavarrella. Ja se on aina semmonen, että ihan sama mihin aikaa yöstä siitä ohi menee, niin sanoo, että tuu kahville. Ja sinnekin kun menee kahville, niin sen tietää, että se on aina se tunti nyt vähintään kun sinne menee. Sanotaan, että neljältä kun lähdet töistä, niin sä oot 4:30 välin siellä. Sit sä oot koton 5:30. Jos oikein nopeet kahvit siihen temppaseen, niin välin saattaa kyllä mennä 1,5-2 tuntia kiekkiä oikein. Tällään perjantaina ei paremmin lainkaan käymään siellä. Lottia tai pilsteriä sen verran, mut laatikkoa ei kylmäs. Tietää, että toi lauantai, kun silmät herää, niin kyllä kaitsu sohva on kutsu. Siinä voi olekin emäntä eri mieltä. Enemmän jutuis ollut just työkaverin kanssa. Saatikka sit emännän kanssa. Kauhean monta tuntia tällä viikolla ehtinyt koton olemaan samaan aikaan, kun joku se on lähtenyt
kaupoilla tai jotain muut vastaavaa. Ja sitten olisi tarvinnutkin lähteä jo töihin aika aikaisin. Ilmeisesti oli ihan sekaisin nyt, kun on ollut tuo korona, tai olihan se silloin viimeksikin jo, kun ei siellä ollut vissiin maarakennusta. Mä en tiedä, oliko siellä mettä pois laittaa jontikat ja potset ja komaksut sun muut. En tiedä. Sinne täytyy siis mennä, jos se tänä vuonna on. Pakota. Vähän semmoinen reissu on. Jos se kahden vuoden välein on, niin siinä oikein poiskaan viikkoa. Täällä alkoi tuulemaan jonkin verran. Ainakin se hyötyy. Tupakin polttaa, niin noita möttiäisiä ainakaan ihan niin paljon. Kuulis vaan niin saatanasti. Menis ruotti puoleen noin saatana möttiäiset. Tai Venäjä. Sieltä Venäjältä ei tullut kyllä koskaan mitään hyvää. Ja joku laittaa kommentteja, että Ursuksen traktori tai Lada. Tai noin, mä en tiedä, onko Ursus venäläinen, vaikka sekin joku valko-venäläinen. Joo. No en tiedä, kuinka pitkä video tästä mahtoi tulla, joten mä nyt tämän pidempään jaksanut jorinoida. Jotain vikaa, että pituusmitta heittää jumalattomasti. Sitten ollaan mittailtu se 30 kertaa päivässä, kaikki pitää kutissa. Ja todellisuudessa on ollut kuin siellä sahapäässä, missä on ollut. Mikä on ollut ongelma, että koneet on toiminut sillä lailla, kun kuuluukin. Sahapäässä on ollut häikkä. Sitten kun se myöntäminen vielä voi olla niin jumalattoma vaikea. Siellä on ollut joku kämmi, eikä täällä mettä päästä. Kyllä saisi muutama pullakaavit nekin tarjota. Kyllä sen verran tullaan kertaa, kun ei tuhansi kertaa. Sen verran kymmeniä kertoi käyty enemmän mittailemaan noita vihaisia puheluita tullut. Vituus mitä tehtää. Tai no en mä kahvista pullastia, mutta ehkä joku saunailta on. Sahaporukka tarjoaa mettä, kun ne puskeutuu saunaan. Ja siepoijaa tarvittaas juomaan. Joo. Mutta hyvät
perjantait ja iskelmäfestareet tonne Porisia himokselle ja olkaa